sopeutuminen on välttämätöntä sen takia, koska historiallisilla ja nykyisillä kasvihuonekaasujen päästöillä me ollaan sitouduttu jo jonkinasteiseen ilmastonmuutokseen. Miten ilmasto tulee muuttumaan? Vähintään se on nyt jo lämmennyt maailmanlaajuisesti 1 asteen ja se tulee lämpenemään sen ainakin 1,5. Se tarkoittaa sitä, että tällä tulee olemaan vaikutuksia, joihin on ehdottomasti järkevää ja mielekästä ja myöskin oikeudenmukaista varautua ennakolta. Pääkaupunkiseudulla varaudutaan pääasiassa ilmaston nykyiseen vaihteluun. Meillä täällä pohjoisessaan ilmasto vaihtelee suuresti vuodesta toiseen. Meillä voi olla hyvinkin erilaisia talvia ja kesiä, mutta täällä varaudutaan myöskin pitkäaikaisempaan ilmastonmuutokseen, siihen, mitä tulevaisuudessa arvioidaan tapahtuvan täällä. Esimerkiksi arvioidaan, että sademäärät lisääntyvät merkittävästi nykyisestä jopa semmoinen 1/5 tai 1/4 nykymääriin. Tämä justiinsa mennyt helmikuuhan oli kautta aikojen sateisin, mutta tällaisia helmikuita esimerkiksi odotetaan, että tulee huomattavasti enemmän jatkossa. Niinpä pääkaupunkiseudulla varaudutaan kaupunkitulviin, jotka ovat siis rankkasateiden aiheuttamia tulvia. Kaikilla uusilla asuinalueilla sadevettä ei enää ohjata pääasiassa putkiin, vaan ojiin ja rakennetaan sellaisia viherrakenteita ja kosteikkoja, jotka pidättävät sen sadeveden syntypaikoillaan. Lisäksi merenpinnan nousuun varaudutaan sekä kaavoituksessa että myöskin tänne alueelle on valmistunut tulvariskikartat, joissa ne riskikohteet on tunnistettu. Helsingissä on myöskin mallinnettu aaltoilua ja sen vaikutusta rannikkoalueella ja mallinnettu sitä, miten aaltoilu ja merenpinnan äkilliset nousut tulevaisuudessa mahdollisesti muuttuvat. Pääkaupunkiseudulla on tehty kaupunkien ja kuntayhtymien yhteinen sopeutumisstrategia, joka valmistui jo vuonna 2012. Tämä laajusta ilmastonmuutokseen sopeutumisen strategiaa ei ole tehty muualla Suomessa. Tosin muillakin kaupunkiseuduilla on sopeutumisen toimenpiteitä osana ilmastostrategioita, mutta erillisistä ja niin monet sektorit ja niin laajoja monia toimenpidealueita kattavia strategioita ei ole tehty muualla. Tämä strategia valmisteltiin tiiviissä yhteistyössä eri kaupunkien ja kaupunkien eri hallintokuntien kanssa. Ja siihen valmisteluun osallistuvat ihmiset ovat vieneet sitten tätä sopeutumisen ajatusta ja toimenpiteitä omille sektoreilleen. Mutta voi ajatella, että oikeastaan tämä strategian valmisteluprosessi oli tärkeämpi kuin se itse paperi. Sitä itse strategiaa ei ole virallisesti hyväksytty kaupungeissa, mutta siitä huolimatta näitä toimenpidelinjauksia on otettu esimerkiksi Espoon ja Vantaan ympäristöpolitiikkaan mukaan ja kaupunkien varautumis- ja valmiussuunnitelmissa on myöskin huomioitu ilmastonmuutokseen ja sään ääriilmiöihin varautuminen. Että siinä mielessä se on lähtenyt hyvin toteutumaan. Kunnissa ja kaupungeissa monilla sektoreilla varaudutaan ja varsin hyvin. Esimerkiksi kaavoituksessa tämä otetaan kyllä huomioon. Ja jos rakennetaan rannikolle ja alas, niin se on sinänsä tietoinen valinta useimmissa tapauksissa, että tulvia ja merenpinnan nousu osataan kyllä välttää. Mutta sitten kun mietitään suunnittelua pitemmällä aikatähtäimellä, jos esimerkiksi kaavoitetaan tai suunnitellaan mitä tahansa tämän vuosisadan puoliväliin asti, niin silloin pitää ottaa huomioon se, että siihen mennessä ilmasto näillä nykyisillä kasvihuonekaasujen päästöillä on muuttunut jo merkittävästi. Tai ainakin se on toisenlainen kuin tämä nykyinen. Että kaikessa pitkän aikavälin suunnittelussa pitäisi ottaa ilmastonmuutos huomioon. Se riippuu siitä, että missä asuu, asuuko kaupungissa vai asuuko haja-asutusalueella, asuuko omakotitalossa vai asuuko kerrostalossa. Että kerrostaloasuja kaupungissa niin ei voi niin paljon varautua kuin taas omakotiasuja. Omakotiasuja voi välttää esimerkiksi rankkasadetulvia sillä, että ei pinnoita pihansa asfaltilla, vaan pitää sen hiekkapohjaisena tai nurmena, jolloin
se, jolloin vettä läpäisevää pintaa on huomattavasti enemmän ja sadevesi pystyy imeytymään jo siellä tontilla. Haja-asutusalueella taas on järkevää varautua esimerkiksi pitkiin sähkökatkoihin hankkimalla semmoinen varasto kotiin, pattereita, radiosäilykkeitä, juomavettä ja niin edelleen.